tätä huomenta, otan kahvia vielä. On ollut kahvetta kovin paljon, sitä on nyt syystetty siellä. Oi, oi. Se kello on vielä ihan puoltakaan. Selvä juttu. Oi, oi. Tuota. Katsotaanpas, miten tuota tapahtuu. No niin, tässä jotain venttää, että lähetys tulee samaan aikaan. Tässä on tämä iso ruutu, niin mä koko ajan pää tekee noin. Tässä jos tunnin lähettää, niin sen jälkeen menee 2 tuntia, että vielä menee pää näin. Että varmaan pienemmästä ruudusta rupeaa lähettää. Tai sitten mä yksinkertaisesti laitan tuon YouTube-kiittossa siksi aikaa. Joo, eli onko se vielä puoli? Otetaanko nyt se pari sekuntia, ettei tule moitteita, että aloitetaan liian aikaisin lähetys. 7.30 näyttää nyt tämä tietokello. Eli hyvää huomenta, arvoisat kauhut katsojat, ja mukavaa alkavaa päivää kaikille. Se on torstai päivä 16.4.15. Ja Viikinlotossa on ilmeisesti voittoja, koska veikkaustilillä ei näkynyt miljoonia. Eilenhän mä laitoin sen veikkausvihjeen, niin siinä on nyt muut yksi kohde meni pieleen, eli PSG ja toi Barcelona. Päättyi 1-3, vaikka muu tasuri siinä, mutta oli siinä yksi ylläri, siinä yksisti kaksi kohteista. Porto voitti Bayern München. Mutta joo, ei sillä tuolla rivi saa miljoonia alkukohteet, olisi pitänyt päättyä ristiin tai kakkoseen, niin se olisi nostanut rivin arvoa. Mutta tuossa näkyy sen systeemi, millä mä pelaan kausta. Ja nyt mä ajattelin, että keväällä mä otan siitä voita. Mutta mä en tiedä, kun Suomi-kohteet tulee, niin meneekö se nyt liian vaikeaksi. No, mä oon ajatellut nyt tänä vuonna kannustaa Ilvettä. Tuossa oli kaksi vaihtoehtoa, että mä en ole pääsarjan joukkueita oikeastaan kannustanut. Et mulla on ollut tuo Kontula ja Finpo aikoinaan semmosia, mitä mä kannustin. Ja joskus oli seura, Divarin joukkue, että ne oli kaikki. Ja Tipsi taisi pelaa silloin kakkosessa, vai oliko kolmosessa. En muista, siitä on niin paljon aikaa. Mutta kuitenkin, eli oikeastaan nämä joukkueet on muuten tainnut olla aina pääkaupunkiseuraa, mitä mä oon kannustanut. Eli Kontu ja Tipsi ja sitten toi Finpa. Ja sitten oli vielä mikä Myyrmäis pelasi silloin, mutta mä en muista mikä se joukkue on nimi. Et niin hyvä muisti mulla on. Se oli niin lyhytaikainen kesto, että pari matsia kävin siihen Myyrmäiskattoon, kun joku otti turpiinsa. Että mä en tiedä, oliko tämä sitten sama joukkue, mistä tuli tämä Espoon Honka sitten, vai mikä tämä oli. En muista. Mutta sen kotikenttä oli silloin Myyrimäki. Ja joo, eli nyt mä ajattelin sitten, kun mulla oli kaksi vaihtoehtoa tuossa Tampereen palloveikot. TPV mulle ei sanonut kyllä yhtään mitään. Se on niin tyhmä nimikin joukkueelle, että siihen tyssää sen joukkueen kannustus. Ja mä en tiedä mikä niiden kotikenttä. Varmaan se on tuo Ratinan kenttä. Että pääsee siihen puolelle lähelle. Mutta mun mielestä tuo Tammelas pelaa Ilves, niin se tuntuu kivemmalta paikalta sännätä katsomaan. Ja joo, Ilvestä mä ajattelin nyt tänä vuonna jalkapallo. Torstainahan Ilves kohtaa Interin, että antaa suuntaa tuohon, miten
kausi lähtee. Et kyllähän tuo Interi nyt pitäisi ainakin 1-2 voittaa tai 1-3. Vai mitä olette mieltä? Interistä en tiedä tälle vuodelle kyllä yhtään mitään. En mä tiedä kyllä Ilveksestäkään, mutta katsotaan, jos se siinä kannustamisen myötä selkeistää linjaa. Että en mä nyt monta kertaa viitti käydä katsoa kotiottelut, jos siellä tulee 0-3 ja 0-4 kyllähän se into laantuu sitten mennä katsomaan. Että nyt Ilves ryhdistäydytte heti alkuvuodesta ja voittoa haette, lopetatte sen nyhjäämisen ja puolustamisen ja iskette palloja maaliin. Että silleen sitä voitetaan. Paatelaiselle vaan terveisiä. Ja joo, tosiaan Suomen maajoukkueessa on aina sama vika, kun on tiukat paikat, niin lähdetään puolustamaan. Ja tietysti puolustus on hyvä jalkapallopelissä, mutta pitäisi niitä maalejakin tehdä. Että se joukkue kuitenkin aina voittaa, joka tekee enemmän maaleja. Että hävittyjen matsin jälkeen vähän pitäisi riskillä uskaltaa, mutta se puuttuu suomalaisesta jalkapallosta, että se on sitä 0-0. Kokemaan pääsääntöisesti. Ja sitten jos saataisiin maali, niin oltaisiin tyytyväisiä. Ja mun mielestä se ei ole toimiva, koska sitten käy kuitenkin aina, että tiputaan karsinnoista ja ollaan viimeisiä. Että mitä jos olisi nyt semmoinen valmentaja, joka lähtisi alussa, niin ainakin olisi mahdollisuus voittaa. Ja sama se sitten, jos ollaan siellä häntä päässä, kun siellä ollaan muutenkin. Aika mitään isompaa tappia, ainakin peli olisi viihdyttävämpää. Ja voisi tulla tosiaan niitä yllätysjuttuja, mutta ei tämän suomalaisen jalkapalloon koskaan tulla tämmöinen iloinen pelityyli. Että se on semmoista puolustustaktiikkaa ja nyhki. Joulukuusella mennään. Että no joo, se suomalaisesta jalkapallosta ilmeisesti nyt alkaa sitten innokkaasti kannustamaan. Ja saa nähdä, kostautuuko se sitten noissa vakioveikkauspeleissä, että en mä voi tietenkään pelaa sitä vastaan, vaikka pelillisesti tietysti pitäisi näin tehdä, ettei miettisi, mikä on suosikkijoukkue. Mutta tietysti voisi laittaa aina yksisti kaksi Ilveksen matsi, niin siinähän periaatteessa on annettu sit mahdollisuus sille voitollekin. No joo, tätä täytyy vielä harkita, että mitä tässä tehdään. Katsotaan nyt se torstai-Inter-Ilves-ottelu, että miten siinä käy. No joo, sitten mitäs mulla oli aiheena tänään, toi maanlaajuiset ratsiat, poliisilla historian suurimmat, että aamulla puhuttiin, että Suomen suurimmat ratsiat, ja nämä on EUn kanssa 22 maata, kun niitä nyt oli, että jos näissä nyt on vähän virheitä, niin siihen innostua, kun mä vähän puoli korvalla kuunnellut, kun mä vähän välttelen noita uutisia, kun mä en jaksa, kun siellä on niin paljon semmoista asenteellista höpötystä ja politiikkaa, niin menee vähän ohi, mutta tuo ratsia mä nyt jostain kuulin alkanut ja oli se 24 tuntia kestänyt. Ja ylinopeuksiin keskitytään ja tietysti toi on hyvä toi ylinopeuksiin, mutta tämäkin on nyt tiedotettu niin paljon tämä. Kyllä ne pahimmat kaaharit niin nyt ajaa normaali kaasulla autoilla, että nyt saadaan jokunen sit satunnainen, joka automuuttaa vähän menee muutama kymmenen yli, että ajaa 60 alueen 70, niin saadaan siihen sakotettavaksi. Eli tämä oikeastaan niin kun menee vähän huonosti tämmöinen ratsia, mikä etukäteen ilmoitetaan, että ne pahimmat kaaharit osaa varoa näitä systeemeitä ja periaatteessa tavalliset autoilijat, jotka hyvin harvoin ajaa ylinopeutta. Nythän ne osuu just sitten tähän, kun ei näitä tämmöisiä tiedotuksia sillä tavalla seuraa, kun ne ei pääsääntöisesti aja ylinopeutta. Eli nyt saadaan nämä, jotka ei sinänsä ole vaarallisia liikenteisiä, jotka yleensä kaahaa, niin näitä sitten sakotettavaksi. Ja en tiedä, lisääkö se liikenneturvallisuutta vai vähentääkö. Vaikea sanoa. Mutta kuitenkin tämä ajankohta, mikä nyt on, täällä ainakin tulee lunta tai räntää, mitä täällä tulee. Että mä katsoin tuossa viime keväältä video
se taisi olla nimellä Ahon laitaa ilman paitaa. Niin siellä mä mahani tuuletin auringossa ja otin kaljaa ja se oli joku 24.4. ja toi Mustavuori oli ihan sula silloin. Ja mitä mä eilen menin ohi siitä, niin siellä oli aika paljon lunta vielä, että en tiedä lähteekö se sitten, monta päivää tässä on nyt aikaa, 8 päivää. Lähteekö se siitä pois? Ei taida kyllä lähteä, jos nytkin tulee räntää vähän. Täytyy siihen vähän miinuksen lähellä ainakin yläilmoissa olla, että tulee räntää. Kevät on niin sanotusti hieman, ainakin tällä hetkellä vaikuttaisi, mutta tässä on aikaa vielä muutama päivä. Niin eurooppalainen tuo ratsia, niin se Suomessa se ajoitus pitäisi olla kyllä viimeisempää. Eli päätökset tehdään tuolla EU-tasolla, missä nyt tehdäänkin joku poliisihallinto on. Ja siellä otetaan tämä keskieurooppalainen aika elää ylinopeuksia, eli se on varmaan just tässä huhtikuun alussa. Tai no puolessa välissähän tämä on, mutta kuitenkin Suomessa se täytyisi olla hieman myöhemmin. Silloin saataisiin nämä oikeat kahrit sieltä pois liikenteen virrasta. Että se on vaikka Suomi on EU:ssa ja yhdistetään poliisia kohtaan yhteinen armeijakin, niin talvi on kuitenkin Suomessa niin on eri aikataulu kuin Keski-Euroopassa. Vaikkakin täytyy sanoa, että talvet on kyllä lämpenneet ja miedonneet, että ainakin semmoinen tuntuma on, niin siltikin täällä on erityiset kuin Keski-Euroopassa. Mutta minkäs tälle tekee, kun tuossa on kuitenkin, näähän ei mene siis poliiseille nämä sakkorahat valtiolle yhteiseen kassaan, mistä niitä sitten jaellaan. Varmaan nyt sinne Eurooppaan sitten kehittämään tätä systeemiä maksetaan. Ja veronmaksajat maksaa näiden poliisien yölliset ja yöpalkat, kun ne täällä yöhön asti seisoo käsiojossa tuolla tien varrella, niin veronmaksajat tämän kustantaa. Ja tämä raha sitten, tällä rahalla, mitä saadaan sakosti, maksaa näiden poliisien palkkakustannukset. Se olisi mun mielestä niin kuin että kun tämmöinen systeemi tuolta EU-tasolta tullaan, että poliisit laitetaan tien päälle, että Suomessakin niin tämä on laajin operaatio tien päällä, niin mitä on Suomen historiassa ollut, niin miettikää mitä se maksaa. Se maksaa ihan helvetisti ja se on sitten pois tuosta muusta poliisista. Ja sitten kun näistä saadaan näitä sakkorahoja, niin nämä menee valtion kassaan, että näillä ei makseta näiden poliisien palkkoja, vaan nämä on niistä poliisien määrä on jo määrätty, niin nämä on poissa sieltä ja se raha sitten kun törsätään varmaan tai mihin törsätäänkin, että tässä pitäisi olla semmoinen juttu, kun kerätään, niin sitten vähennettäisiin ensin nämä palkat, mitkä kulut on tästä liikennevalvonnasta, vaikka niihin tietysti on määrärahat, mutta kun tulee tämmöisiä operaatioita, niin näiden operaation kulut pitäisi ensin laskea siitä päältä pois ja sitten työntää se jäljelle raha. Jäävä raha johonkin ja täkkiin pääsee eroon. Joo, tämmöinen ajatus mulla on, mutta tuntuu ihan hullulta, että me veronmaksajat maksetaan, EU keksii tämmöisen ison ratsian ja ylimääräisiä palkkoja poliisille tulee maksaa sen sillä, että kurssit on sitten vähemmät muuhun hommaan, kun tosiaan, kuten mä sanoin, että jos sakkorangaistuksesta vähennettäisiin nämä ensin nämä poliisien ylityökorvaukset ja muut, mitä tulee tästä ylimääräisiä kuluja, ja sen jälkeen vasta jäljellä jäävä raha. Silloin se tuntuisi mun mielestä jotenkin loogisemmalta. Mutta ei tämmöistäkään varmaan koskaan tapahtuu. Ja tuossa mua vaivaa semmoinen asia, kuten mä sanoin tuossa, että nyt kun näistä toitotetaan etukäteen näistä ratsioista, niin ne oikeat, jotka kaahaa lähes aina autossa sitten tähän ratsiin. Nämä on ne mummot ja muut, jotka harvoin ajaa ylinopeutta, mutta nämä paikat on semmoisia, missä tulee se pieni ylinopeuden ylitys. Ja
sitten annetaan sakkoja ja muu, niin se ei kyllä lisää liikenneturvallisuutta tippaakaan. Ja sitten tässä just kun on nyt siellä turvavöitä katsellaan ja renkaat kokevat, että jos joku vanhoja talvirenkaalla ajaa, että saadaan se sitten rengasliikkeeseen renkaita vaihtoon sakon kanssa. Kaikista tärkein liikenneturvallisuusriski on nykyisin nämä suojatiet. Et ihan oikeasti, että poliisille ei riitä resursseja pysyä siihen, että kun selvästi on sanottu tieliikelain tässä laissa, että jos jalankulkija on aikomassa suojatielle, niin autoilija väistää. Eli semmoinen juttukin on käännetty jotenkin, että nyt se alkaa olla jalankulkijan vika. Eli jossain oli vakuutusyhtiön päätöksessä ollut jopa, että jalankulkija tahallaan kävellyt eteen. Eli sillä perusteella oli korvaus niin kuin evätty. En tiedä sitten, mitä se jatkokäsittelyn kanssa käy, mutta miten noin voi sanoa, että jos jalankulkija aikoo suojatielle autoille ja tulee väistää ja ennakoida se. Eli miten voidaan sanoa, että tahallaan kävelee eteen. Että tässä niin kuin molemmat osapuolet syyllisiksi ja vakuutusyhtiö ei korvaa mitään. Ja tosiaan niin tämmöinen sanktiohan näistä on, jos ei pysähdy suojatielle, niin ajokielto tulee välittömästi, pitäisi ainakin tulla näin, mutta en mä tiedä, poliisit ei halua tätä asiaa valvoa ollenkaan. Tuossakin päivän aikana katsoa, mä oon ottanut muutaman videonkin, niin voi sanoa, että joka ainoalla kauppareissulla niin törmää siihen samaan, että nämä autot ei mene, kun on menossa suojatielle. Että moni pieni koululainen, kun menee tiennyt, niin ne joutuu seisomaan niin kauan siinä tien poskessa, että se autovirta on mennyt. Että ei sinne ole mitään asiaa, että ne autot ei niin kuin tee elettäkään. Ne hiljentää. Päinvastoin ne lisää kaasua, että kerkee ennen jalankulkijaa. Auto kun tulee täältä, jalankulkija meinaa mennä yli. Auto lisää kaasua, että se jalankulkija ei kerkee tulla. Niin sitten luulisi, että oho, nyt se jalankulkija pääsee. Seuraava auto, joka tekee saman toimenpiteen. Välillä täältä auto peräkkäin lyö kaasun pohjaan, kun yrittää jalkakäytävälle. Tässä olisi poliisilla kyllä ihan hommaakin, että vaikka tästähän lähti sitten nämä kaikki kusipäiset autoilijat pois tästä liikenteestä, jotka periaatteessa yrittää ajaa jalankulkijoiden päälle. Tuo on semmoinen riskitilanne, niin poliisi saisi nämä karsittua pois täältä liikennettä, niin se lisäisi liikenneturvallisuutta, mutta ihan hemmetisti. Ja näistä, jotka ajaa tällä tavalla suojatiellä, etteivät väistä jalankulkijaa, niin näistä monet on myös näitä oikeita ylinopeuskaahareita, jotka samalla saataisiin pois sieltä. Tämä olisi mun mielestä kyllä iso asia liikenneturvallisuudelle. Eli tuossa kun on noita ongelmakohtia, poliisitkin ne varmasti tietää, niin ei muuta kuin sinne vaan ukko pusikkoa vahtimaan ja ilmoittaa partiolle, että täällä ei väistänyt auto jalankulkijoita. Niin tuossa tulisi päivän aikana, niin tuossakin lähiristeyksissä, niin siinä tulisi noin 3-4 kortti lähtisi, tai ajokielto tulisi päivässä. Että eikö poliisi halua sitten näitä autoilijoita pois tuolta liikenteessä. Musta tuntuu kyllä täysin kummalliselta tämä ajatus. Et sinne vaan valvontaa sinne suojateiden luokse. Että se olisi tärkeää, että punaisia päinkään ajaminen ei ole niin paha juttu, koska siinä yleensä se autoilija, joka ajaa punaisia päin, se kyllä katsoo ympärille, että kerkeekö. Joskushan siitä sitten arviointivirhe tulee, mutta noi, kun selvästi näkee, että jalankulkija on menossa suojatielle, niin autoilija lyö kaasun pohjaan, niin se on kyllä tosi törkeätä käytöstä. Mun täytyisi oikeastaan joku päivä ottaa videolle, että laittaa noin päähän ottaa videolle, niin näette itse, millaista se on liikenteessä. Meikälähän nyt on tämmöinen ehkä tavanomaista isompi kokoinen olemukseltaan. Tarkoitetaan positiivisessa eikä negatiivisessa mielessä, vain on negatiivisesti. Niin autoilijat ainakin paremmin, niin ehkä ne silloin pikkasen härhäkkäämmin
pysähtyy myöskin. Että näin ainakin olen ajatellut, mutta monesti tuossa näkee noita pieniä koululaisia, niin autoilijathan näitä ei silleen niin helposti huomaakaan, vaikka oikeastaan huomata. Niin tota, se on vielä kauheampi tilanne. Ja tuommoiset pienet lapset, kun ei niillä ole sitä muutenkaan semmoista kokemusta tästä liikennejutusta, niin tota, erittäin vaarallista on, että tuollahan jossain Jenkeissä on semmoinen ukko seisoo tien varressa kyltin kanssa, joka pysäyttää autoja, kun lapsi on menossa, lapsia tulee kouluun. Ja tämmöinen systeemi pitäisi olla Suomessakin, mutta Jenkeissä tämmöiseen riittää rahaa, mutta Suomessa ei riitä. Siinähän palkattaisiin pitkäaikaistyötön kyltin kanssa koulun luokse pysäyttää autoja. Mun mielestä olisi todella, että tota, liivi päällä vaan ukko siihen pysäyttää aina autot, kun pieni koululainen meinaa tien yli mennä, niin tota, se lisäisi kyllä liikenneturvallisuutta toista ja tota, näin edespäin. Kun ei kerran poliisien resurssit riitä tätä asiaa valvomaan, eikä halukaan ole siihen kova. Joo, tämmöisiä mulla tulee tästä Jatsiasta mieleen. Tota noin, niin, enkä mä nyt itsekään mikään puhdas pulmunen ole. Että kyllä mäkin olen ajanut ylinopeudella. Olen kyllä tehnyt sen yleensä semmoisessa paikkaa, kun ei ollut niin liikenneturvallisuus vaarantunut. Ja en mä nyt sillä tavalla puolustele sitä. Semmoisia tilanteitahan sattuu itse kullekin. Mutta tota, aika harvoin loppujen lopuksi mä ajan kyllä aika usein mukaan, että tota, joskus huomaamattomasti saattoi mennä. Ja mä en oikeastaan saanut, mä en ole saanut yhden ainoa ylinopeussakon elämässä. Ja se oli tuo järven päässä ja tota, sekin on semmoinen tilanne, että Et siitä on aikaa kyllä montakymmentä vuotta. Kuitenkin niin se oli semmoinen tie, pitkä tiepätkä, missä oli ennen 80 rajoitus. Ja tota, sitten se oli, mä olin kaverille menossa käymään, niin se oli nopeusrajoitus muuttunut 60 ja tota, mä en sitä huomannut. Ja totta kai poliisit sitten oli siinä tutkaa, kun tässäkin näki taas tämän poliisien taktiikka, kun liikennerajoitus muutetaan, niin eka homma on siellä olla vahtimassa, että huomataanko se liikennemerkki. Ja tota, siitä mä sain sitten sakot ylinopeudesta. Et siinä oli se pari silloin, mikä siinä täytyy sekään vissi, että se oli vähän alle 80. Kuitenkin sitten, niin tota, tossakin tuli mieleen vaan, että siinä vaan tehtiin niin kuin sakottaminen se pään tärkeä. Et jos siinä olisi laitettu kyltti, että hei huomio, nopeusrajoitus on muuttunut, niin mä olisin automaattisesti hiljentänyt vauhtia, niin tota, silloin tämmöistä tilannetta ei edes tullut. Nyt tietysti joku sanoi, että pitäisikö joka kylttiin laittaa, että nopeusrajoitus vaihtunut. No en mä nyt sitä tarkoita, että jos nopeusrajoitus, mutta semmoinen, jos on vuosikaudet tiepätkällä sama nopeus, niin kyllähän valinta, että tässä on nyt tämä nopeus. Eli jos se 1-2 siitä muuttuu, niin kuka nyt katsoo joka kerta, kun ajaa samalla tiepätkällä sen nopeusrajoituksen? Käsi pystyy, joka näin tekee. Mä en ainakaan niin osaa tehdä, enkä muista tehdä. Että tota, monesti paljon muutakin miettimistä. Tietysti tässä just näissä ratsioissa on, että tämmöiset henkilöt, jotka tottuu määrättyyn nopeuksiin ja niin edespäin, näille käy sitten tässä se fipa, että ne ajaa tuohon ratsiaan. Ja nämä oikeat kaaharit tästä kyllä osaa sitten välttää hyvin. Mutta joo, tämä on EU-laajuinen ja 22 maata mukana. Et tota, ja tulot sitten taas menee siitäkin, minne menee. Että nämä poliitikothan sen päättää, mihin ne törsää nämä rahat. Tuottohan tuosta ei sinänsä tule veronmaksajille ainakaan. Et poliisikustannukset kasvaa ja rahat tulee ja ne työnnetään sitten johonkin. Mihin nyt halutaan taas työntää. Kai ne menee noihin puoluetukiin, että siellähän on tarvetta korottaa, kun tuota, joo, en mä halua kyllä politiikkaa nyt puhua. Että. Joo, tuossa tota niin, tuli nyt semmoinen juttu, että tota, ei nyt lauantaina, vaan seuraavana lauantaina on Boxing Night.
Night-ilta, ja siellä on tämä Eeva Wahlström ja Heli Statli, ja olikohan siellä Klitschkokin mukana. Taisi näin olla. Eli viimeksi mä ostin ton katsomon ton nyrkkeilyillan, ja se maksoi 14,95. Ja nyt mä katsoin, että se olisi perjantaihin asti tarjouksessa 14,95, ja muuten se olisi 19,95, että hinta vaan nousee kyllä tää katsomossa, että se on kyllä kohta siinäkin, ettei persäkkeestä maksaa tollaisia maksuja, mutta kyllä me mietittiin tuossa, että jos tekisi niin, että tilaisi ton nyt etukäteen ton katsomon ja laittaa tietsijan kanssa telkkariin ja sitten tuohon tehdään niin kuin oma katsomo tuohon, että laitetaan sisäfilepihviä ja punaviinikastiketta ja vähän valkkariperunoita ja sitten jotain hyvää juomista siihen niin kuin kuuluu ja sitten jälkiruoka joku hyvä ja ehkä vähän jotain viiniä leijona viina. Joo, niin siinä tulisi vietetty oma boxing nightti tuossa viimeisessä, kun me katsottiin lauantaina. Se on hyvä, kun sen saa tietsikasta yhdistetty tuon telkkariin, niin se on tosi kivasti menee siinä lauantai-ilta ja nyt panostetaan vähän tuon safka ja leijona viina. Ja niin. Siinä ei ole sitten se, että niin kuin noissa boxing nightissa on vähän se, että siihen kun syöt, niin joku tökkii olkapäin, kun kävelee ohi ja riehoo ja muuta. Niin tuossa jos se itse rupeaa riehoon, saa aika rauhassa katella ja siinä syödä ja itse voi päättää, mitä syö ja ruoka on semmoista kuin haluaa ja tarjoilukin pelaa, kun tuosta keittiö on lyhyt matka hiipasta. Niin tämmöinen suunnitelma olisi, että täytyy katsoa, jos mä saisin nyt maksettua tuon boxing nightin perjantain tarjouksen mukaan. Niin. Mutta se on tuolla toisella tietokoneella, mun täytyy se avaa, että siinä on aina kun avaa, niin 100 000 päivitys, kun se on yleensä se on kiinni. Että se on semmoinen varakone vaan, siinä on aina oma hommansa, mutta kartti on, että joo, tämmöisiä suunnitelmia Boxing Nightin osalta ja poliisiratsian osalta. Joo. Tuossa muuten tuli mieleen vielä toi kun katsoin, luin aamusta, että oli jostain tuon Heleniuksen sopimusta, mikä oli Sauberlantin kanssa, niin en mä kyllä nähnyt siellä mitään semmoista, että joku orjasopimus, että siellähän oli niin kuin talleilla ylisenkin, että mainokset pitää mennä niiden kautta, ja siellä oli taattu jopa 3 ottelua, onhan se paljon enemmän kuin ottelua Tallinnassa, mitä ei voi paljon mainostaa, että siitä ei oikeastaan ole mitään niin kuin hyötyä tuon Heleniuksen uralle, ja mä uskon, että tuo rahallisestikaan niin merkittävä on. Mutta tosiaan tuolla on oikeasti, että siinä oli joku semmoinen juttu, että vakuutukset pitää maksaa itse ja näin päin pois, mutta näinhän se on monessa muuskin hommassa, että sitten ei saa mainostuksia ottaa kuin tallin kautta, ja tämän mä ymmärrän totta kai, että tallilla pitää olla oikeus tähän, että mainostus menee heidän. Saa kuitenkin se urheilijakin osuutensa, että vaikkei se saa niin paljon kuin muuten, että varmaan tuolla Heleniuksen Suomen kautta, Paffin kautta olisi saanut isommat mainosrahat ja muuten itselleen, mutta ei siellä ole sitä organisaatio takana järjestämässä niitä otteluitakaan sitten, että jos tuossa oli noin sopimusehdot, niin kyllä mä sanon siinä, että kyllä mä Heleniuksen olisin jatkanut tuon Sauberin tallissa, olisi ainakin saanut niitä otteluita. Ja nyt on ikää sen verran, että kyllä se aika vaan kloksuttaa kellossa, että saa nyt nähdä, miten käy. Että muuten hyvä nyrkkeilijä, ja ei toi sopimusviidakko on sellainen kyllä, että kyllä ne alussa luetellaan ne ehdot, että katsoo siinä, ja sen mukaan täytyisi sitten mennä. Että mä oon sitä mieltä, mutta jokaisella on oman mielipiteensä. Ja sen mun elämään vaikuta. Jos saisi nyt toi Boxing Nightin katsottu viikon kuluttua.
Siinä oli muuten Eeva Wahlströmin vastustajakin vaihtanut, eli tämä mikä oli pieniin päin. Se on kyllä nyrkkeilijä naisenkin ikäinen toisaalta, että siitä tulee pitkä paussi sitten tuohon nyrkkeilijä uraan, kun lapsi tulee, että kyllä se on hankaloittaa, niin kuin miehillä ei tuommoista ongelmaa ole. Niin se on kova kuntoinen ja muuta, niin ei kai se niin hirveä. Mä oon tuommoinen iskut aina vatsaan ja tuonne seudulle, niin kyllä ne mun mielestä on aika ikäviä naisille, että en tiedä sitten. Et siinä mielessä tuo nyrkkeilylajina, niin on, mä en tiedä oikein, niin miten suhtautuu tuohon naisnyrkkeilyyn. Mutta katsotaan nyt, Wahlström nyrkkeilee ja miten hän pärjää. Toivottavasti pärjää. Ja Tatli tietysti toivoo voittoa ja Klitschko on mukana, mutta mä en sen vastaan katsonut. Mä en ole vielä perehtynyt, että tämä Boxing Night-idea tuli tuossa vasta eilen puheeksi. Niin katsotaan sitten, mitä se tuo tullessaan. Joo. Mutta eipä tässä sen ihmeempiä höpöttää, että mä lähden tuosta muihin projekteihin ja katsotaan tuleeko tänään ruokavideo tai kassivideo, mutta saanut nähdä, päivä on siltä osin avoin ja puntilökki pitäisi ehtiä. Mutta hauskaa ja mukavaa päivää kaikille katsojille ja olkaa kiltisti, älkää ajatella tänään, eikä muutenkaan tietenkään.